Rakas olla sillä kolilla. Nyt kun me olemme tässä nyt. No joo, nyt ollaan tää. Joko kolmas kansallispuisto tälle reissulle. Onko me täällä hippus? Ukkokoli. Tuossahan kato, näyttää tuon nuolen tuon. Mm. Mennään vaan tuohon. Se on oikoreitti. Tuolla on toi. Tai kierretäänkö me tuon 1-4? Niin se on se huippujoki. Tehdäänkö me se? Tehdään se. Tästä me tullaan lähti pois. Tullaan tästä sitten. Elikkä huippujen kierre 1.4. Elikkä me ollaan jossain tässä varmaan. Joo. Ja tää akka ja paha tuli huippujen kautta, mutta eikö se tuu sitten ukkokoliin? Tuostahan tuo varmaan he tullaan takaisin. Mm. Eikö se tavallaan ole takaisin, jos tästä meet? Niin täältähän nää kävelet takaisin. Niin joo, kautta joo. Kyllä. Ensin koukkat kaa, mikä risti siellä? Mitä se tarkoittaa? En mä tiedä. Missä on mun merkki? Hiljaisuuden temppeli. Aha. Millä me se kierrettiin? Mm. Ukkojen kierre. Ukkoko oli vaativa esteetön reitti 1.4. Elikkä se on sinne vaan. Tämän näköinen putiikki. Vähän pilvistelee, mutta jospa se sit. Kato, kun tuonne kauaksi pistää. Tuolta jo vähän otetaan esiin, mutta muekka on. Ei etenkin peetä. Kohti huippua. Kohti huippua. Ahaa. Paha koli. Kuit kauheita, kun kuuluu meteli. Saattiin se eteläkonnen väärin, mutta tuolta kymppistä. Etiikö ihan? Pitää. Joo. Ukkokoli. Huippujen tiellä. Elikkä täältä pääsee siihen, niin mikä on se lyhempi, mutta mennään nyt kuitenkin johon. Ollaanko me niin nöysiporukka, että me kerrotaan vain 1.4 kilometriä tänne? Joo, me ollaan nyt nöysiporukka. Pannaanpa tämä hetkeksi kiinni, niin kun nähdään jotain. Minä vai? Joo. Eikö minä tarvitse kuvia? No, ei, pitihän sulla valokuvia ottaa, mutta etpä. Tulosta. Tuosta. Ei mulla ole tulostinta. Ei tarvi tuosta. Ei oo tuohia. Kuvaa. Ei oo tuohia. Ei tultakaan nyt. Niin. Jessus sun. Ei oo Jessuskaan täällä. Mutta vaikka lähemmäs mennään. Oho. Vaikka lähemmäs menemme koko ajan Jessusta, mutta janottaa, mutta repussa on vittu juo. Katsotaan nyt, kun alku paistaa se aurinko, se ainoastaan. Niin, tämä on väärä puoli. Ei täällä yhtä järvi. Ai tässä kun se laskettelu oli. Hän ottaa kuvakulma. Kuvakulma. Simmu. Ootko? Mitä puhuu mulle? Missä vääntyy? Mä olen vääntynyt kengän naa. Hyvä käy. Hyvä vähän. Kivi. Eikö se ole kivi? Ui saatana. Kyllä on huonot tavalliset lenkkarit, täytyy sanoa. Eihän ne nilikkaa. Ei auta nilikkaa yhtään. Nyt ollaan tultu ensimmäinen kilometri ja vielä missä ei ole. Ollaan me akkakoli. Joo. Äkkiä mennään, mitä tulee kohta pimiä ja sumu. Se on varmaan se seuraava. Eikö se on tuolla päin? Joo. Sateista on he. Se on ensimmäisenä. Tuossa on se Jeesuksen nousemispohti. Joo. Hän kävi täällä. Onko hänen kivijan laittanut paljon? Oletko sinä vapautunut ruumiista?
elämä on ihanaa, kun se jontekin pää oivaltaa. Hiljaisuuden marttuuri. Se on se isompi lierinen lakki, joka on ollut aikoja sitten. Niin, mutta mä näytän nyt kaupunkilaaselta metsässä. Niin. Voi ei. Siitä se lähtee. Tuolla on märkkää tarjolla tuolla jossain 2 kilometriä. Eikö mäkrä se on? Sulla on paljon naisia. Sä oot joku Petri Nyberg. Mihin meillä pitää nyt lähteä? Märkää. Tuolla on ihmisiä tuolla yllällä. No ei meillä tarvitse siellä käy. Ei tarvitse täällä käydä. Eikö tuolla? Niin mäkrä. Tässä me käyvä ylhäällä kahtelemassa. Vähän tuolla on polku. Tuolla on polku. Kyllä vähän polun sivusta. Mennään tästä jonnekin. Ei, tää on pahat. Häh? Pahat oli on tää. Kolo. Siitä käydään, katsotaan mitä näkyy ja lähetään meille. Jos näkyy mitään. Eikö se ukkokoli ollut korkean paikka kuitenkin? Häh? Joo, kai. Mä olen ainakin hyvin. Mä luulen, että me mahdetaan täällä ottaa kahvit, kun tuota, kuten ihan täynnä se piikkipaikka. Niin. Ja vähän tuolla vetystyttä. Liitän vaan sinne niemen nokkaan. Kiven nokkaan. Kiven navalle. Täällä on minkään näköisiä maisia. Aivan yliarvostettu paikka. No, ehkä täällä kiven takana. Kiven napa. Kiven takana. Eikö kiven yllälle? Kiveksi huipulle. Oho, nyt tullaan Jordanien valtakunta. Otetaan sinusta tukkia vähän. Mistä? Ai täältä. Oho, huikaa ohet. Kaikki muut kuvat. Eihän tuli pääs. Näkkikö? Nähän mä käyn vilikasemassa äkkiä, kun pääset tuonne ylös. Mä tänään. Varmasti. Oho. Tehdään vähän tuuleksi tuolla. Tuuleksi. Joo. Häh? Joo. Ukkokoli, sinnekö me mennään? Joo. Käydään nyt sitten siellä kerran, on mahdollista. Aiku herran vaan. Eihän vielä se, mitä täällä voi parempi olla. Joo, no, taitaa jo malattiin. Osaatinpa itsekin. Sä vitsikin? En. Henkeä haukkoin. Ai se oli se. Kato mikä käskyrä koi. Se on se. Kalliovuoren kingi. Tuostako me vielä noustu? Joo, sinne olis mennyt. On sulla ollut temppu, kun ne tuonne rullapenki oot kiskon. Tuommoiset portaat, jumalat. Mitä nyt? Luontokeskus. Eiku tästä joo mennä. Entäpä siitä ylös. Tästä saa. Tästä näin. Joo. Täällä on ikinä olla yksin. Okay. Usotsi. Usko. Täällä näkyy samat savut. Samat savut. Ai tuo oli se Laatokan karjalla. Se suurin nähtävyys täällä. Tässä kättämä nyt alkaa ole. Minusta kyllä tää on niin nähty. Joo. Kyllä. Kato kun menee paatti tuolla jollain tuolla kaukana. Tuossa on noka eessä rannassa. No niin. Tuommoinen pusu, niin sitten vähän sekin on ikuistettu. Mutta sekin on tehty. Häh? Tuo sekin kyllä tehty. Tämä video niinku tätä kolitellyt riitti. Ja me siellä luontokeskuksessa vielä. Joo.
hakemassa jotain. Jotain? Niin. Jep, heippa. Niin ja muistakaa tilata taas meitä. Hirveellä rytinä. Heippa kaikki. Laittaa johonkin väliin. Älä syö. Älä syö. Älä lyö. Tässä katso askelia, huomaat. Askelia tulevaisuuteen. Ihan korkeathan nämä on. No niin huonot nämä kengät, kun ne menee tuohon. Varvas menee tuota tiukille tuota nokkaa vasten, kun kävellään. Se on liian korkea kanta. Ei tässä ole kuin ihan hyvä kanta, mutta kun se kuitenkin kun kävelet alaspäin epätasaista. Portassa ei ole mitään ongelmaa. Mutta te tiedätte mitä mä tarkoitan. Tuo on niin kuin kenkän sisällä luistaa jalka eteenpäin. Aika jyrkkä tämä portta. Tämä on sopiva. Minäkin tulen täältä. Hyvä. Tulee näkyy. Kohta joku pyörii ohite tuosta. Toivottavasti sinä. Ai ihteni ohit. Ei kun minä. Mä otan kiinni. Oletteko te vähän out? Me olemme vähän out. Se oli hänessä. Se oli laskettelupuoli kävän katsomassa, mutta kävän vielä tuossa kioskissa vielä kerran. Häh? Kioskiin. Semmonen putiikki. Luontokeskus. Luontokeskus kioski putiikken. Putiikken. Ken.